moikka! Tervetuloa kattoon uutta vlogia. Tulin tänne taloon päätyyn hetkeksi istuskelemaan ja nautiskelen tästä aivan mahtavasta auringonpaisteesta samalla kun Alma tuli tähän pihalle vähän touhuamaan. Meidän viikonloppu päättyi aika ikävästi. Meillä oli suvussa yllättävä kuolema ja mä en sen enempää avaa tätä asiaa, enkä tästä puhu. Mutta kyllä vaan taas tossa eilen illalla, kun ihtekseni pohiskeli tätä asiaa ja elämää ylipäätänsäkin, niin vaan niinku taas kerran tajus sen, että niinku miten rajallinen aika meillä kuitenkin joka ikisellä on täällä maapallolla ja miten tärkeää se olisi yrittää elää oman näköistä elämää. Tekee niitä asioita, mitkä oikeasti tekee sut onnelliseksi ja jos sä haluat tehdä jotakin, niin tee. Tää elämä on oikeasti niin lyhyt. Niin itse jo joku aika sitten päätin, no oikeastaan silloin kun aloitin YouTuben, niin mä päätin, että niinku tää on mun elämä. Mä teen sillä just sitä, mitä mä haluun. Aion nauttia elämästä, niin totta kai aina ei, niin kuin, arki on arkea ja aina ei voi olla, että jes mä nautin mun elämästä, mulla on kivaa, mutta tavallaan se niin kuin, kokonaiskuva. Oo iloinen, että oot olemassa, oot elossa. Tee niitä asioita, mitkä tekee sut onnelliseksi. Aina ei toki voi olla happy, happy, joy, joy, mutta niin kliseisiä lauseita, mutta me eletään vaan kerran. Ei tuu toista elämää. Ei tuu toista yritystä tässä, että miten tämä oma elämänsä eläisi. Niin, ja haluan siis sanoa nyt tässä blogissa myös, että meidän perheellä meillä lapsilla on kaikki hyvin, eli ei kenellekään meistä ole sattunut mitään, vaan kyse on sukulaisesta. Nyt sisällä mulla tulee kylmä. Tervetuloa mukaan mun päivään. Mun yrität petata sänkyä, mutta varoisitko sä vähän se? Häh? Kiitos. Meneekö sä pois siitä? Laitetaan päiväpeitto. Noni, hyvä. Kiitos. Mä oon saanut useamman kommentin liittyen siihen, kun mä oon alkanut käyttää piilareita, että mä näytän niin oudolta ilman laseja. Ja mä oon ihan samaa mieltä. Tosi outoa olla ilman laseja ja mä näytän oudolta ilman laseja. Kumminkin mullakin noin mun lasit, varsinkin noin mustasankaset, niin nää on tosi semmoset niinku vahvat lasit ja niinku vahvasti tunnistettavat lasit, niin on aika outoa ilman olla näitä laseja ja sit jotenkin on vähän semmonen niinku pliisuolo jopa, kun mä en kuitenkaan yleensä mitenkään hirveän vahvasti edes meikkaa. Mut se asia tulee muuttuun tänään, kun mä menen kampaajalle ja nyt mä leikkaan sen otsatukan, mistä mä oon haaveillut varmaan yli vuoden. Ja vähän tuntuu oudolta, ehkä jopa vähän pinnalliselta puhua nyt viime viikonlopun jälkeen tämmöisistä ulkonäköasioista. Mutta toisaalta tää on just mun se pointti, että anna mennä. Siis mä en tajua, että miksi mäkin oon tätä tukka-asiaa miettinyt näin pitkään, kun ajattelee, että mulla on kuitenkin ollut semmonen tukka. On ollut silleen, että on ollut toinen puoli ihan siili, on ollut silleen, että on ollut molemmat puolet siili ja on ollut myös semmoinen tukka, että mä oon itse ollut tässä peilin edessä, konekädessä ja vetänyt itseltäni kaikki hiukset pois, että mulle jäi siis semmoinen lyhyt siili päähän, niin mä en ymmärrä, että miten yhden otsatukan leikkaaminen voi olla mukana näin vaikeeta. Sulo meni pissalle just, kauhean liriinä kuuluu. Mut siis just tämä näin. Anna mennä. Siis herra jestas, kyllä se tukka kasvaa takaisin, jos se ei olekaan hyvä. Ja sitten kello onkin jo 4. Mun
kampaamoaika on vasta vartin yli ja mä oon jo täällä kampaamon edessä. Ei se mitään. Mä istuskelen autossa hetken aikaa ja someta. Et katsotaan hetken päästä, että minkälainen tää mun tukku. Mä itseasiassa tossa jo mietin, että ois vaikka voinut vähän niinku ihan lyhentääkin, mutta katsotaan. Nähdään hetken päästä uudella tukalla. Tadaa! Mulla on otsatukka. Siis kuinkahan pitkään mä oon puhunut siitä, että mä haluan otsatukan. Ja nyt mulla on se. Vitsi, tää on niin ihana. Ja tykkään. Mun mielestä sopii mulle todella hyvin. Kertokaa kommenteissa, mitä ootte mieltä. Tässä nyt ehkä vähän huonosti näkee tätä otsista kautta väriä. Väri pysyy ihan melkein samana, mitä se on ollutkin. Pikkasen vaan lisää huuttaraitaa sinne sekaan. Mut siis joo, tämmönen. Mä voin kotona näyttää vielä vähän paremmin. Mä hain äkkiä Nellon kotota, vein treeneihin ja nyt ajoin tähän porukoille. Menen käymään siellä ja sit menen hetken päästä hakemaan Nellan taas treeneistä. Mut mä voin kotona näyttää tätä tukkaa vielä vähän paremmin. Mut siis mä rakastan tätä otsatukkaa nyt jo. Ja sit mä halusin, että jätetään vähän tänne sivuille tämmöstä niinku pidempää lyhyttä. Pidempää lyhyttä. Mä oon kotona. Mä kävin siellä porukoilla ja Nellankin hain jo treeneistä ja äiti antoi mulle tämmösen, mä en uuteen tajunnut kysyä, että mistä kasvista nää on, mutta no ottakaa, kun mä saan nää pois täältä. Oi, no nyt ne tippu sinne. Mutta siis äiti antoi mulle tämmösiä. Se oli jakanut oman jonkun kukkansa. Niin pitäisi laittaa nää nyt sitten ruukkuun ja multaa sinne. Ja sit samalla mä... Mitä sanot? Mä saan tätä yhtään äidillä. No hieno. No niin, näytäkin. Näytänkö? Joo. No. Pistetään tähän Emilian kuvapiiri. Mitä sä tykkäät? Mä oon lasittamista sanat tähän edeltä. Niin. Mä ajattelin, että jos sun naama ei lasketa, niin sit sä näytät ihan kivalta. Ei. Nyt mä ostin tämmöset korviks. Siistit. Mä tykkään tästä. Mielestäni tää on kiva tää tukka. Sitten ostin kampailta tämmösen shampoon. Tää vissiin pitäisi olla oikein semmonen niinku kosteuttava. Ja sitten ostin tämmösen hoitoaineen. Kampaaja valitsi nää mulle, niin on varmasti hyvät ja mun hiuksille sopivat. Mut nyt mä näistä ressukoista leikkaan vähän uutta imupintaa tonne. Tää on tämmönen testeri. Ja sitten yritän laittaa nää ruukkuun. Ei se ole noille. No tolta se näyttää. Se on näin. Se näyttää tolta. Mitä noin on? Nää on tämmösiä... Haluatko nää mustaroita? Ei, mä oon tämmöstä ruukkusaraa laittaa tonne pohjalle. Tänne, mä oon kaikki. Äiti antoi mulle siis tämmösen niinku täydellisen kukkaistutuspaketin. Oli tätä, onks tää nyt ruukkusaraa, ja sitten mä sain pikkunen sykän multaa ja sitten on nää, siis sanoisinko pistokkaat. Voisiko nää olla pistokkaita? Mukaan niinku tietäis jostakin jotakin, mutta en oikeesti tiiä. Katsotaan, miten mä saan ne. Ei, mulla tuli nyt liikaa. Onko mulla nyt liian pieni ruukku? No, semmonen. Tulipa nätti. Multaa on vaan liian vähän. Mä en tiedä, onkohan mun täällä kahtoa tuolta kaapista, että olisiko mulla multaa siellä.
Kiitos showsta. Mm. Leikataanko sullekin otsis? Ei. Nythän on muotia semmonen tommoset justiin, mikä sulla on tossa, niin ton mittaset semmonen. Niin onkin, että mä tiesin. Voitais sen lailla leikata. Otan näitä sillä mullin. Tervaan tulee. Kii alkoi tekee itselle iltapalaa ja tätä TikTok-wrappiä, minkä mä tein silloin joku aika sitten mun blogissa. Mulla on täällä tosiaan, kello on, mitä se on, kello 7:55 ja mulla on täällä päivällisen syönti. Mulla jäi päivällinen. Mulla jäi tota päivällinen väleistä, kun mä olin siellä kampaajalla. I love you. Voi ei, tässä tuli vähän epätosainen. Hyvä se. Noin. Kia on ekaa kerta tortilla räpsejä, MP. 5/5. Nää on kyllä hyviä. No niin, nyt on syöty pitkään kaavan mukaan. Tytöt teki tosiaan noita wrappeja. Mä tein Nellalle ton tortilla wrappeja. Sitten vielä tälle iltaa vähän Nellan läksien tekoa. Tai tässä oli tämmönen, niin kuin huoltajan pitää miettiä yhdessä lapsen kanssa näitä vahvuuksia. Niin tehdään vielä tää tehtävä, mutta sit mä luulen, että mä... Joo, mitähän mä sitten tekisin? Ei mulla oikeastaan varmaan mitään tehtävää. Täällä Petri oli siivonut keittiö. Mä en oo siis tehnyt tänään mitään kotitöitä, niin Petri on näköjään täällä lelut kerännyt ja siivonnut keittiö ja... Mä tajun tälle päivään vielä sen verran panostaa tähän kodinhoitoon, että mä siivoon tän meidän kodinhoitohuone. Hei muuten, näytinkö mä näitä korviksia? Mä ostin siis tämmöset korvikset. Nää on... Mitä tää on? Tämmöstä... puuta. Ihanan kevyet. Mä ostin nää sieltä kampaamosta. Nää on nätit. Mä oon pitkään etsinyt itselleni jotain kivoja korviksia, mutta mä en oo oikein löytänyt semmosia itseä miellyttäviä. Aika lyhkänen vlogi taisi nyt tulla tällä kertaa. Tai mä luulen ainakin, että tästä tuli lyhkänen tai sitten tästä tuli ihan normaali mittari. Musta vaan tuntuu, että mä oon tänään kuvannut tosi vähän. Mutta tämmönen päivä nyt tänään ei tapahtunut. Tai siis itse asiassa tapahtui kuitenkin loppupeleissä, mutta ei kuitenkaan tapahtunut. Jätä kommenttia tuohon alas, että mitä mieltä oot tästä mun otsiksesta. Itse tykkään tosi paljon ja tää tuo just vähän semmoista charmanttia luukkia. Jotenkin on niin, oli jotenkin pliisun näköinen, kun ei ole noita laseja, niin sit tää tuo vähän jotain kivaa lisää. Kiva, kun nämä valot tekee oikein ekstra tummat silmän luuset. Mä alan siivon tätä kodaria ja alan katsoa jotain YouTube-videota samalla. Kiitos todella paljon, että katsoit tämän blogin ja oot siellä ruudun toisella puolella. Nähdään taas. Moikka!